Tervetuloa kaikki tähän infopakettiin kilpailuttamisesta ja hankintalaista. Mun nimi on Frei Salmela, toimin myyntijohtajana Abilitalla. Ja kuten tukanväristä saattaa huomata, niin olen ollut mukana jonkun aikaa. Mulla tuleekin tässä 40 vuotta täyteen eri tehtävissä ohjelmistoliiketoiminnassa. Ja vähän siltä kokemuspohjalta tässä puhun. Puhun kilpailuttamisesta, sen haasteista ja hankintalaista. Tulen ohjelmistobisneksestä, joten mun sydäntä lähellä on tietojärjestelmien kilpailuttaminen ja ne haasteet julkisella puolella, mutta moni asia tässä voidaan kyllä soveltaa ihan yleisesti julkisiin hankintoihin. Haluan yksinkertaisesti rohkaista kuntia kilpailuttamaan. Rohkaista kilpailuttamaan. Koska se on mahdollisuus, eikä mitenkään ylivoimainen haaste. Se ei ole niin vaikea kuin annetaan ymmärtää. Syitä, miksi pitäisi lähteä jotain kilpailuttamaan ja vaikkakin tietojärjestelmiä on tietysti monia. Yksi yleinenhän on se, että tietojärjestelmät ovat kerta kaikkiaan tulleet tiensä päähän. Meillä on paljon kuntia edelleen, jotka käyttää tietojärjestelmiä, jotka ovat 90-luvulta. No best before on kyllä tullut jo. Ja ne, jotka eivät ole vaihtanut tai päivittäneet, niin heillähän on sitä vastassa tässä. Se on yksi yleinen syy. Viime vuosina on ollut havaittavissa sellainen selkeä, ikävä trendi, että kunnat välttävät kilpailuttamasta. Ja syitä tähän on tietysti monia. Minun mielestäni ainakin niin kuin koetaan kilpailuttaminen niin kuin hankalaksi, vaikeaksi, kalliiksi, YM. Eli tällä hetkellä meillä on niin kuin kolmenlaisia kuntia täällä Suomessa. Meillä on ne, jotka välttävät tätä niin kuin viimeiseen asti. Sitten meillä on ne muutamat, jotka sitten taas tekevät tästä suurtakin taidetta. Ja sitten on ne harvat keskitien kulkijat, jotka onnistuvat kohtuullisilla kilpailutuksilla. Miksi sitten pitäisi, miksi lähtee tähän? Ensinnäkin se on minusta ihan selvästi kuntien tehtävä ja vastuu. Se on kuntien vastuu kilpailuttaa palveluja ja tuoteratkaisuja. Sitä väitän myöskin, että se on kehityksen perusta. Tietojärjestelmät ovat tänä päivänä niin toiminnan ytimessä, että sehän on itse asiassa tietojärjestelmät, jotka hyvin pitkälti asettavat ne puitteet ja rajat toiminnan kehittämiselle. Ja siksi on perusteltua sanoa, että kilpailuttaminen on myöskin kehityksen perusta. Sitten meillä on tämä in-house-problematiikka hyvin paljon julkisuudessa tällä hetkellä. En lähde nyt tähän sen enempää. In-house-yhtiöllä on aivan varmasti tehtävänsä tällä julkisella puolella, mutta toisaalta olen myöskin sitä mieltä, että tämä on pikkasen lähtenyt lapasesta. Tällä hetkellä hankitaan liian paljon ICT-palveluja ja tuoteratkaisuja väärin perustein in-house-yhtiöltä. Ja väärin perustein varsinkin, jos hankittu palvelu tai tuote on samalla sekä kalliimpi että huonompi kuin markkinoilla olevat saatavilla olevat ratkaisut. Hankintalaki on mainettaan parempi. Parempi ja yksinkertaisempi. Ei hankintalaki määrittele tarkasti, mitä pitää tehdä tai mitä pitää jättää tekemättä. Ei siellä sanota, että pitää asettaa vähintään 5 soveltuvuusvaatimusta toimittajille tai vähintään 150 palvelu- tai tuotevaatimusta tai mitään tällaista. Hankintalaki enemmänkin asettaa ne puitteet sille kilpailuttamiselle. Ja väitän, että hankintalaki on pähkinäkuoressa tässä näin. Ei se tämän vaikeampi asia ole. Ja se jotenkin kiteytyy tähän viimeisen asian, eli asetetut kriteerit täytyy olla selkeitä. Pitää selkeästi kertoa, mitä ollaan hankkimassa,
mitkä ne vaatimukset ovat, mitä asetetaan, ja sitten mitä pisteytetään ja millä tavalla. Se on näin yksinkertaista. Kilpailutukset voidaan periaatteessa jakaa aika lailla 3 osaan. Tai nämä vaatimukset, se on soveltuvuusvaatimukset, jotka kohdistuvat toimittajiin, sitten on järjestelmävaatimukset tai palveluvaatimukset, jotka taas sitten kohdistuvat siihen hankittavaan tuotteeseen tai palveluun, ja sitten on nämä valintakriteerit ja pisteytys, ja näistä tavallaan niin kuin tämä kilpailutus rakentuu. Kuinka sitten edetään tässä? Tässä on periaatteessa niin kuin 6 kohtaa. Määritellään nykytilanne ja tarpeet, eli mitä halutaan saavuttaa, mitä halutaan tältä palvelulta, tuotteelta, YM. Tutustutaan järjestelmävaihtoehtoihin, valitaan menetelmä. Kilpailutusmenetelmiä on muutamia, mutta suosittelen ehdottomasti, että käytetään neuvottelumenettelyä. Se on kaikista järkevin tapa, varsinkin kun puhutaan näinkin abstrakteista asiasta kuin tietojärjestelmistä. Sitten määritellään tarjouspyynnön sisältö, eli vaatimukset, mitä asetetaan toimittajille ja palvelulle kautta tuotteelle. Julkaistaan, jäädään odottamaan ja kahvitellaan ja sitten kun tarjousaika on mennyt umpeen, niin vertaillaan tarjoukset ja tehdään hankintapäätös. En lähde näitä kaikkia kohtia nyt avaamaan sen tarkemmin, mutta tuosta 2. pitää kyllä puhua. Eli tutustukaa järjestelmävaihtoehtoihin. Niin ehdottomasti suosittelen tutustumista ennen kuin aletaan määrittelemään tarkemmin sitä hankintaa ja sitä tarjouspyyntöä. Tätä tehdään kyllä, mutta liian vähän kuitenkin, ja monesti tehdään väärinpäin. Eli määritellään ensin tarjouspyyntö ja vaatimukset, ja sitten vasta tutustutaan vaihtoehtoihin, kun se pitäisi mennä juuri päinvastoin. Kun ei oikein voi määritellä niin kuin tuntematonta järjestelmää tai palvelua. Tutustukaa ensin eri vaihtoehtoihin, ja vasta sitten aletaan rakentamaan sitä tarjouspyyntöä ja määrittelemään niitä kaikkia vaatimuksia. Silloin se menee oikein. Haluan myöskin suositella, että kunnat kävisivät markkinavuoropuheluja, eli tämä tutustuminen kutsutaan markkinavuoropuheluksi. Käykää markkinavuoropuheluja toimittajien kanssa säännöllisin välein, vaikka ette ole ostamassa yhtään mitään. Ei laki sitä kiellä, mutta tämä antaa niin kuin todella paljon. Vaikka joka 3. vuosi tilinpäätöksen jälkeen toukokuun 1. viikko kutsutaan vaikka 3 talousjärjestelmätoimittajaa demoamaan ratkaisunsa. Sillä tavalla pysytään kärryllä koko ajan, mitä markkinoilla on tarjolla, miten kyseiset ratkaisut tukisivat tätä meidän toimintaa, miten ne tukisivat meidän kehitystarpeet, mitä meillä on. YM antaisi todella paljon verrattuna siihen, mitä se vie esimerkiksi työaikaa. Ehdottomasti. Sitten tietysti jotain sudenkuoppia myöskin. En ole lähtenyt tekemään mitään tyhjentävää luetteloa, mutta haluan nostaa muutaman asian tässä esille, josta ensimmäinen on tämä, että älä ulkoista vastuuta. Tänä päivänä käytetään hyvin paljon ulkoisia konsultteja tietojärjestelmähankinnoissa ja kilpailutuksissa. En ole mitenkään konsulttia vastaan, niillä on hyvä osaaminen ja tietämys, mutta koska tämä ei ole niin vaikea asia kuin monesti kuvitellaan ja annetaan uskoa, niin kannattaa harkita ja miettiä tarkkaan, että mihin asiaan tarkalleen tarvitaan ulkopuolista apua. Koska tehän ette missään tapauksessa, minun mielestäni ainakaan, tarvitse niin kuin ulkopuolisia konsultteja niin kuin vetämään sitä koko prosessia. Välillä tulee vastaan sellaisia kilpailutuksia, joissa on ikään kuin ulkoistettu koko se
prosessi ja myöskin vastuut ulkopuoliselle taholle, ja sehän menee silloin kyllä väärin, sanoisin. Laatikaa soveltuvuus- ja referenssivaatimukset huolella, kyllä, mutta kohtuudella. Tuossa aikaisemmin jo tuli esille että pitää pyrkiä siihen, että selkeästi määritellään asioita, määritellään vaatimukset selkeästi, mitä ollaan ostamassa, mitkä ne vaatimukset ovat. Ja tässä sanotaan myöskin, että kohtuudella. Hankintalaki puhuu suhteellisuudessa, eli vaatimukset pitää olla suhteessa siihen hankittavaan tuotteeseen ja palveluun. Hankinta Suomi sitten, josta puhun vähän tässä lopussa vielä. Hankinta Suomessa puhutaan kohtuullisuudesta, eli kohtuulliset vaatimukset tietysti verrattuna siihen hankintaan. Tässä nimittäin pätee yllätys, tämä vanha juttu, eli määrä ei korvaa laatua. Eli tästä hankinnasta ja loppujen lopuksi sitten siitä hankitusta tuotteesta ei tule sen parempaa, vaikka pyrkisitte määrittelemään mahdollisimman paljon vaatimuksia. Se menee itse asiassa niin kuin päinvastaiseksi koko tämä asia. Se menee yleensä liian monimutkaiseksi ja hankalaksi, ja sitten se lopputulema on jotain epämääräistä siltä väliltä. Pitää mielessä se asia, että mitä enemmän vaatimuksia asetetaan, niin sen varmempi on, että yhdelläkään toimittajalla ei ole niitä omassa tuotteessaan. Ja se tarkoittaa taas sitä, että sitten kun se toimitus- ja käyttöönottoprojekti alkaa, niin alkaa toimittajalla samanaikaisesti tuotekehitysprojekti. Ja se ei ole todellakaan suositeltava vaihtoehto. Muistakaa se. Sitten myöskin saattaa olla jälkikäteen vaikea muuttaa asetettuja vaatimuksia. Sehän on helppo muokata tekstiä, se ei ole ongelma eikä ole siitä kiinni. Vaan kun on määritelty tarjouspyyntö ja sen sisältö ja vaatimukset ja julkaistu, niin ei liian isoja muutoksia saa tehdä enää lain mukaan. Ja moni juristi on todella tiukka tässä, eli ne ei oikeastaan salli paljon mitään muutoksia. No, se nyt ei ole ihan niin mustavalkoista, kyllä muutoksia voi tehdä niihin vaatimuksiin, mutta joka tapauksessa kannattaa pitää korvan takana. Mitä tulee aikatauluihin, ainahan muistetaan tietysti toimittajien kohdistuvat vaatimukset aikataulusta, milloin pitää olla mitäkin toimitettu. Ihan hyvä, heille pitääkin kertoa, mitkä ne aikatauluraamit ovat, mutta monesti ei huomioida tarpeeksi sitä omaa työpanosta ja miten se vaikuttaa aikatauluihin. Eli pitäkää sekin asia mielessä ja miettikää tarkkaan, että kuinka paljon teiltä ja teidän resursseilta menee oikeasti aikaa tähän. Sitten lopuksi haluan sanoa, että älkää sooloilko sopimusehtojen kanssa. Käyttäkää jotain standardiehtoja ainakin hyvin pitkälti, kuten esimerkiksi IIT 2015 tai ICT 22. Nimittäin ei ne tiukat sopimusehdot yleensä niin suojele nimenomaan tältä epäonnistumiselta, vaan ne laastaroivat sitä. Hyvinkin laajoissa sopimuspaketeissa yleensä toistuu jatkuvasti vaan sitä samaa, eli erilaisia korvausvaatimuksia toimittajille, joka nimenomaan on sitten sitä laastarointia. Eli minun mielestäni kannattaisi enemmänkin keskittyä siihen yhteistyöhön, miten sitä yhteistyötä tuetaan niin kuin asiakkaan ja toimittajan välillä ja pidetään huolta siitä, koska se on se tärkeä asia. Sillä onnistutaan. Lopuksi Hankinta Suomesta mainitsin jo aikaisemmin ja nyt haluan mainostaa. Jos ei ole tuttu, Hankinta Suomi on valtionvarainministeriön ja Kuntaliiton sekä muutaman muun toimijan kehittämä ja ylläpitämä portaali netissä, jossa on hyvin kattavasti asiaa julkisista hankinnoista, myöskin oppaita YM.
Yksi opas on polku vaikuttaviin ICT-hankintoihin. Suosittelen, lukekaa. Tämä on todella hyvä. Kerrankin sellainen tiivis paketti, helppolukuinen, selkokielinen, jossa ollaan nostettu esille ne ehkä yleisimmät haasteet, mitä koetaan, ja avattu niitä. Todella hyvä. Ja se opas sitten taas kiteytyy tähän viimeiseen lauseeseen tuossa, että kohtuullisella vaatimuksella paras mahdollinen ratkaisu. Minusta todella hyvin muotoiltu lause, koska tästä on nimenomaan kysymys. Että kohtuullisilla vaatimuksilla ja kohtuullisella työllä voidaan saada aikaan todella hyvä kilpailutus ja todella hyvä lopputulos. Kiitoksia.